On luon suuri salaisuus. Aika on elämää ja elämän paikka on sydän. Me riistämme ihmisiltä heidän elinaikansa tunti tunnilta, minuutti minuutilta, sekunti sekunnilta. Mitä minun on tehtävä? No kai te tiedätte, kuinka aikaa säästetään. Älkää tuhlatko aikaan enää laulamiseen, kirjoihin tai niin kutsuttuihin ystäviinne. Miksi sinä haluat ahmia ihmisten elinajan? Nyt kun me tiedetään harmaat herrat ja mitä ne on, niin meidän täytyy ryhtyä taistelemaan niitä vastaan. No jos niitä on paljon, niin ne on varmasti hyvin vaarallisia.